No niin, tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja jatketaan pitkästä aikaa Dreamfall Chapters The Longest Journey Book 1 Rebornin kanssa. Meni ykkösellä oikein, koska mä nyt joutuu tässä pari kertaa ottaa uusiksi tän yrityksen, koska vissinkin mun koneessa on vähän röpleemiä ja ne vissiin vähän niinku näkyy tässä muutenkin. Tosin tässä itse pelissäkin on ollut vähän ongelmia, niin sitten ei aina oikein tiedä kumpi se on, mut vissiin oli omassa koneessa. Mut joo, katsotaan jos tää nyt pelittäis ilman lagipiikkejä. Mutta tosiaan pitkästä aikaa joulu tuli, joulu meni ja silloin ei videoita tullut tehtyä. Ennen joulua tuli viimeksi ja me jätiin tähän kirkkovene-skenaarioon ja muistaakseni meidän piti tähän politiikkasysteemiin liittyen tai tolle Jäpälationille tehdä pieni palvelus, eli mennä vissiin vähän niinku jutustelemaan jollekin isolle kinkimummolle, jos en ihan väärin muista. Ja hän myös, tai toi tyyppi, joka tossa oli, niin kysy meitä muistaakseni johonkin bileisiin, mutta koska meillä oli muita suunnitelmia jo varattuna niin poikaystävän kanssa, niin kieltäydyttiin kohteliaasti. Mutta joo. En halua manata, mutta tän näyttäisi toimivan pikkasen paremmin mitä äsken. Mutta tosiaan teknisiä ongelmia itellä bluescreenejä tullut ja ilmeisestikin prossu rupee lahoamaan alle, mikä ei ole yhtään hyvä juttu. Mutta mä nyt todennäköisesti on tyhmä ja ootan sijasti, kun se räjähtää käsi ihan kunnolla ennen kuin mä asiaa eteen teen mitään. Mutta joo, toivotetaan, että kun tätäkään todennäköisesti ei oo tätä chapteria, kun ehkä joku pari tuntia todennäköisesti jäljellä, niin olisi nyt kiva saada tää purkkiin vaikka ennen kuin kone räjähtää. Pieniä lakipiikkejä tuntuu olevan, mutta ei ehkä ihan niin pahoja mitä aikaisemmin. Mä en oikeesti tiedä, tänne mä tulin viimeksi, mä ajattelin, että tää on vähän tällaista niinku kinkimestaa, mutta pitääkö mun tulla tänne? Who are you? How old can she be? 14? For someone her age, she projects a lot of authority. Totta, on sellainen niinku aika tärkeän näköinen. Good day. Welcome to Queenie's Quintessentials. Are you looking for anything in particular? I'm looking for Queenie. Oh, the Madame's not seeing anyone at the moment. I can show you her latest creations if you'd like. I'm not shopping. I need to speak with Queenie. Could you ask her if she has a moment? That depends. Did you bring anything? Bring anything? Like what? Madame Queenie is a respected figure in this community. In order to see her, you need to show respect. A gift, something of value. Something that proves you're here to discuss important matters. What would that be? I'm sure you'll find something that reflects your taste and the value you place on a potential meeting with the Madame. Okei. No joo, ei ollutkaan ihan niin helppoa. A gift of respect and great value is required to gain audience with Queenie. Ja meillä on kryptocoin. Eli siis käytössä rahaa. No, siinä on kauppias. Mitäs sä myyt? No, puhu mulle. Puhu mulle! No älä puhu. Mikä tää on? Panel closed. Closed panel. Miksi tää mies ei puhu mulle? Wrong address? Talk to me! No älä puhu. Mites sä? Okei, sulle mä pystyn. I've got everything you could possibly want. As long as you want one of the things on his table. Okei. Mä otan itse asiassa tähän kohtaan. Saiks tästä seivata? Kai tästä herroimaa seivata sai muutenkin kuin No ei seivata sitten. Mä kokeilen F5. Ei toiminut vissiin. Okei, eli mun käytännössä pitää niinkun... Onks mulla mitään muuta... Saanko mä laittaa täältä kans? En se nyt... Miksi et sä niinkun... Okei. No, kai me valitaan sit joku näistä. Okei. Semmonen mummo. Mä uskon, että mummo tykkää kyllä niinku... Se on liköörinaisia. Saanko mä ostaa tollasen? Ja siinä on. Gifts.
No one would miss one little item, would they? Would they? Oh, they totally would. Siis mitä, menisikö se ryöstää? Come on, April. Ota likööri. Looks like cheap liquor, but what do Okay. I know about liquor? Beer, on the other hand, it's what was it again? Chinese lions, most likely made of moon dust. I've heard that stuff causes rashes. The moon dust, not the lions. No one would miss one little item, would they? Okei. Would they? Eli todennäköisesti meillä on nyt yksi itemi tai sellainen tietty, mikä on se oikea. Meidän pitää vaan löytää se. Mä en ymmärrä, miksi toi ei niinku juttele mulle. Medicine. No, that's clavada, a total rip-off. Way too expensive. I'll give you 350 for it and not one quid Ai more. jaa. Snake oil. At least they're running an honest scam. Joo. I don't see how a Chinese fan could stave off the summer heat and protest. Chinese lions. Most Samaa likely made of moon settiä. dust. I've heard that stuff causes rashes. Mulla ei niinku mitään kärryy, mitä mun pitäis niinku ja mistä. Siis mitä se nyt sanoo? A gift of respect and great value. Pitäisikö me nyt niinkun suosiolla pois tieltä? April tulee. Ei April! Tästä muuten taas tuli pientä kuittailua, että ilmeisesti mä nyt en taas, sanoinko mä tässä jo tähän astikin, ton Aprilin mä huomasin. Eli vissiinkin aika paljon Aprilia tulee kyllä vielä höpistyä, vaikka tosiaan Zoe nyt on aika pitkään ollut mukana. Mutta kumminkin tavallaan aika niin kuin ulkomuodoltaan aika samanlaisia nuoria naisia. Ja tosiaan kumminkin Aprililla pelattiin pitkä ensimmäinen peli. Ja sekä kakkosessa myös, niin se on vähän jäänyt sinne takaraivoon nyt niin kuin kolkuttelemaan. Pitäisi vissiin oppia vähän ehkä pois. Mutta onks toi ollut toi soittaja tossa koko ajan? Mä en oikeesti tiedä. Mutta käytään nyt kysyä sitä Jantterilta, osaisiko se sanoa jotain vinkkejä, että mitä meidän pitäisi. Itse asiassa tossakin joo. On toi karttasysteemi. Mä tässä aikaisemman nauhoitteluyrityksellä vähän mietin, että oliks siinä. En nähnyt silloin. Mutta varmasti tunti vaan nauhoitellaan, jos tää nyt vaan toimii tää mun kone. Noni Baruti. Talk to me. Baruti? What's on your mind, Sissy? Okei, tää on vaikka I don't know pitää. much about Baruti and his life Aha. before we started working together. No kai me sit We've been keskustellaan. friendly, but how did you end up working on the campaign? Just a happy accident. I was working for a charity in Dresden, a support network for homeless teens. I'd only been in Europolis a couple of months. I was still learning the ropes. I honestly had no idea what I was doing. One day, Leia Uminska got in touch, asking how she could be of assistance to our charity. She'd just been elected leader of the party. We got to talking, she told me about her campaign. Of course, I was an arrogant ass. I told her everything I thought they were doing wrong. Humility wasn't in my blood back then. Afterwards, I figured, well, that's the last I'll ever hear from her. 2 weeks later, I get an offer from her campaign manager. They want me to join her team in Gdansk. That must have been a good feeling. I was scared, Sissy. I left Botswana because I was tired of doing things just for myself. I came to Europolis to help others. Maybe do some good. For once. And now, suddenly, here I was. Part of a movement to change the world. I wasn't prepared for it. But I couldn't say no. And I haven't for a single moment regretted that decision. Joo, tässä varmaan menee, kun käydään nämä kaikki läpi, mutta höpistää nyt, kun satuin tajuumaan tän. Tän, että tällekin voi jutella. How well do you know Uminska? I've known her for several years, professionally. It's not like we're friends. Although she did take me out to dinner once, to thank me for my help. She's guarded, not the warmest person in the world. I think that's where we need to improve. Help her to open up and be more human. Get voters to see the person behind the mask. I really do think she's the right person to run Europolis. And not just because the alternatives are so disturbing. Every time I watch Constantine Wolf speak, I get the shivers. The bad ones.
They don't call him Kaiser Konstantin for nothing. And Leia, Miss Ominska, she knows him better than most. She has to constantly stand up to him and his hooligans. She has to deal with incessant insults and slandering without sinking to his level. I don't envy her that position. She's not perfect. No one is. But she is the person in the world I respect the most, and I will follow her through thick and thin, to the very end. I owe her that. Are you worried Wolf could win? Of course I'm worried. He is a snake. Slippery and venomous. Wolf is a populist, a nationalist, a fascist. He claims he represents the people, but he only represents himself. And, of course, the corporations that are secretly backing his campaign. I thought Wolf was anti-corporate. That's what he says in the ads. That man has a lot of plata. Millions being channeled into his campaign. Where do you think that's coming from? He has the support of some very powerful people. The same people he bad-mouths in his manifestos. I don't understand. It's a show, Sissy. The corporate syndicate knows that Dieter Gross and the Alliance have lost any shred of authority and trust. They made a mistake there, and it's hurt them. With Wolf, they have a new strategy. He pretends to distance himself from the corps in order to represent the working people. He will berate the corps, claim that he's going to clean things up, put power back into the hands of the proletariat. But the truth is, he is even more in the pocket of the syndicate than Dieter Gross and the Blues. It's a brilliant strategy, as long as they can control him. And you don't think they can? I think he's more dangerous than they have reckoned with. He's two-faced, manipulative. Once he's clawed his way into power, he's capable of anything. He's created a cult of personality around himself. A very calculated fictional narrative that appeals to a lot of voters unhappy with the state of Europolis. The only thing we can do is try to expose his lies. And What? I think I found something. I've been doing a lot of digging. Back in Botswana, I have connections high up in Bokamba Mesa. Family connections. There might be evidence of BM funneling funds into Konstantin's campaign, maybe even directly into his personal account. And if that's the case, we might finally have some real dirt on Kaiser Konstantin. At the very least, it would make people question his integrity and honesty. If we're lucky, maybe even enough evidence for a criminal investigation. I hope you're being careful, Baruti. I am. Once I have concrete evidence, I'm giving it to your man, Riza. He can do the story, expose Wolf and his lies. I'm sure the Hand will be very interested. But Baruti, please just stay low, okay? Kaiser Konstantin is evil. He is. And this is exactly why we have to fight him. We cannot back down, Sissi. To do so would be dishonest and cowardly. No siinä tuli niin kuin ihan jäätävää paljon tekstiä taas. Eli siis ilmeisesti tää vastaehdokas on niin kuin joku syndicate. Mä en nyt itse asiassa tiedä, onko sitä varsinaisesti selitetty. Sitä ei mun mielestä aikaisemmissa peleissä ollut. Niin tavallaan vähän niinku sen NS-palkkalistolla, vaikka ei sitä myönnäkään tavalliselle kansalle. Mutta samalla varoitteli, että se saattaa oliko toi Kaiser Konstantin vai mikä tää nyt oli tän jätkän nimi, niin saattaa olla jo itsessään aika vaarallinen ja ehkä niin kuin ruveta sitten, jos saa tarpeeksi valtaa, niin riehumaan ihan omin päinsä. Mutta joo, ihan mielenkiintoista. What do your younger sisters do? The twins. They are wonderful, Sissi. You'd like them. They also jumped ship. Left the family business, but I don't think Father ever expected them to be a part of it. They live in Ireland now. They're Neo-Luddites. Anarcho-primitives. Cool. A friend from uni went feral for a few years.
She told me all about it after she reintegrated. Apparently, there's no trains and the tribal council forbids air traffic. There's one old ferry that runs daily from Liverpool, but that's all. And there's no wire connection to Ireland. We don't get to talk often, unfortunately. What about your other siblings? They're all in the family business. Corporate lawyers, financiers, like father. My oldest sister Lesedi is second in command. When father retires, she takes the reins. He keeps a tight leash on everyone, and when he can't, he cuts you off. Your mother too? We see each other now and then. But to father, she was just another in a long line of baby mothers. Bought and paid for. They are separated. She shares an estate with the other ex-wives. It's an odd arrangement. But mother knew what she was getting into. She's been well compensated. I think she's happy. In her way. Hey, what can I say? My family is crazy. Dysfunctional. It's what I wanted to escape from, Sissy. I didn't want to keep living that life. And I'm not one of them anymore. You're lucky to have traveled a lot. I don't know if I'd say I've traveled a lot, but I have traveled. When I was part of the family business, I regularly did business across Africa, the kingdom and the conglomerate. It made me realize how lucky I was to grow up in Botswana and South Africa. The freedom and prosperity we enjoy in the African Union, the resources, fresh air, lack of pollution. I miss that. Most of all, Africa is a paradise. And you don't think about it until you see how it is elsewhere. How people are hungry, cold, with no easy access to implants or gene therapy. I really miss Africa. Especially when it's like this, boiling hot and humid. Does it ever get better? Better? Never. Well, maybe for a month in spring and autumn. But winter here is bitter and wet. And in summer, it's like this every day. Not a breath of fresh air. No, you must learn to appreciate Europolis for its strengths and not compare it with home, Sisi. Ihan tavallaan niinku mielenkiintoinen tollainen, kun miettii, että niinku nykyään jos mietitään, niin Afrikka on se kehitysmaa ja kaikkea, tai se nähdään erittäin niinku negatiivisessa valossa. Niin tässä tavallaan, kun nämä kaupungit on kasvanut tällaisiksi todella massiivisiksi ja kaikki on sellaista urbaania ja näin päin pois, niin tavallaan sitten se Afrikka onkin se juttu, mitä niinku katsotaan ylöspäin, että siellä ei ole saasteita eikä mitään ja siellä on tosi hienoa ja näin päin pois. Erittäin mielenkiintoinen periaatteessa tulevaisuuden kuva ja itse asiassa erittäin mahdollinen myös tulevaisuudessa, jos miettii. What did you do before you came to Europolis? I was a lawyer. Can you believe it? Corporate law even. Eish. Yeah, no, I can't see it. I was good too. I managed the family's trust in Johannesburg. My older brothers run things from Francistown, Gaborone, and the city of London. How many brothers do you have? 4. And 3 sisters. We are 8 altogether. Same father, different mothers. You're the youngest? Youngest boy. I have 2 younger sisters. Twins. They aren't involved in the family business. But my older sister Lesedi is. We don't speak. She did not approve of my change of heart. What happened? What can I say? I finally saw what I was doing with my life. Existing only for myself. Obsessed with money, power, status. Also, I didn't agree with some of the investments we were making. The lack of ethics. So, one day I left it all behind. My job, my family, my fiancée. I had to make a clean break. It was too easy to simply fall back into the good life. I had to learn to struggle. You don't miss them?
Every day, Sissy. Every day. I speak to Gosego from time to time, my second oldest brother, and the twins, of course. But the rest? They were disappointed and angry. They didn't understand. Never will. Tässä mä olin aluksi vähän nää ekat keskustelut, mä olin silleen, että ei, tää on ihan hemmetin tylsä. Mutta täytyy sanoa, että erittäin mielenkiintoinen kaveri. Kaveri tosiaan tehnyt aikamoisen elämänmuutoksen, vois sanoa jopa. Ja vähän sellaisia niin kuin, itellä vähän sellaisia ajatuksiakin herättäviä juttuja just toi, mitä se sanoi, että se päätti, että se ei enää halua elää tavallaan itsensä takia siinä mielessä, että niin kuin tavoitellaan vaan itselleen kaikkia asioita, vaan tavallaan just niin kuin autetaan myös ympärillä olevia. Ja joo, erittäin mielenkiintoinen kaveri, mutta katsotaan viimeinen juttu. I don't get your enthusiasm for Europolis, Baruti. You've only been here a few months, Sissy. It takes time to understand Europolis. It has a complicated, fragmented soul. Every district is its own organism. I find Propas fascinating. More so than the other districts I've lived in. Dresden, Gdansk, even Berlin. Propast has an old soul. There's a real history here. But it's also where history is being rewritten. Where the new Europe is actually happening. That's another reason why I came here for the campaign. Propast is like a barometer for Europolis as a whole. Whichever direction the wind blows in Propast, the rest often follows. Will you stay here after the campaign is over? I don't know what Leia and the party has planned for me, if we take office. I'm not sure my future is in politics. But I won't abandon my duty if I'm asked to serve. I'll stay in Europolis for certain, unless Wolf wins. Then, I don't know. Anything but going south. I want to keep a safe distance from father and their family business. Okei, erittäin See you later. Okay, sis. erittäin mukava keskustelusessio. Mutta päästäänkö itse tänne? I don't think there's a service today. Okay. Mutta se ei auttanut varsinaisesti tähän meidän tehtävään. Mutta tosi mukava nähdä, miten tässä on oikeasti panostettu tähän dialogiin taas. Biotech, vat-grown organs, wormhole generators, nanobot paste, neural implants. There's nothing you can't get in the souk. Biotech, vat-grown organs, Joo. wormhole generators. Pitääkö mut niinku etsiä täältä ihan niinku randomisti, vai onko se nyt joku mesta? Joku spesifi mesta. Me tiedä. Täällä meillä on vissiin itse asiassa käyty. Ole nyt hiljaa, Joey. Tietenkäs tukka tuolla. Okei, tonne me ei todennäköisesti päästä. Mut siis joo, mitä olin sanomassa, niin erittäin mukaan nähdä, että tässä on taas niinku panostettu oikeesti tähän dialogiin ja tekstiin. Joka vähän oli hävinnyt siinä Dreamfall, mikä tää nyt on? Ihan totaalinen blackout. Eka oli The Longest Journey, sitten oli Dreamfall The Longest Journey. Oliko se pelkkä Dreamfall The Longest Journey? Taisi olla. Niin siinä se vähän oli ehkä niinku tietyllä tavalla nerfattu niin sanotusti. Mutta tässä on ollut kyllä erittäin mukavaa. Mut siis miten mä voin niinku tietää, mitä mun pitää sille hemmetin mummolle löytää? Gift of respect and great value. Ja nyt mä taas pyörin täällä ihan niinku omia juttuja. Madam Nix. She's famous. I've heard of her. Okei. Me ei vissiin päästä. A building filled with dream machines? Yeah. Okei, se on semmonen mesta. Täälläkään mä nyt en. Tää on itse asiassa yllättävän iso mesta kyllä niinkun. Joo. Tänne mä eksyn nyt taas. Ei mulla mitään hajua mihin ensinnäkin mihin mun pitäis mennä. Ja vaikka mä tietäisin mihin mun pitäis mennä, mä en todennäköisesti löytäis sen. Nyt on. Nyt on mielenkiintoista musaa. Okei, sinne me ei päästä. Ja tänne me ei päästä. No siis voiks tää oikeesti olla silleen, että tässä niinku pitää ite löytää, vai pitäisikö mut mennä juttelemaan jollekin?
Mulle tuli vaan mieleen se Reza siellä töissä tai sitten se oma työpaikka. I've seen her before. She's... no, can't place her. Miksi tää on nimet? Sarah Simmons. Who is that? Do I know him? He looks really familiar. Olisiko nyt on muuten aika varmasti pelin tekijöitä, veikkaisin. Oisko? Koska nimet ei sano mitään, mutta niin kun... Miksi näillä hahmoilla olisi... Okei, pitää itse kuka toi? Sarah Simmons, pitää muistaa. Todennäköisesti en. Mä itse voisin melkein niin kun... Jos muistan, niin... Tossa vaikka dialogien aikana silleen toisella silmällä googlailla puhelimen kanssa. Vähän kyllä haiskatti siltä, että saattaa olla niinku pelintekijöitä. Ja me ollaan nyt taas täällä. Me ei olla edetty mihinkään. Ja sä et kerro mitään meille todennäköisesti. One little push and she's in there. Wait. What am I thinking? Mitä hemmettiä, Zoe? Nyt oikeesti. Mikä sua vaivaa, nainen? Hello again. Did you bring a suitable gift for Queenie? No kun ei ole. En ymmärrä. En ymmärrä. Ni hao vaan itelles. Niin kun... Ei niinku mitään kärryy, mitä pitäisi tehdä. There are so many dream junkies around. The city should do something. The only It's way to help unseemly. dream junkies is to forcibly should do is disconnect them ban and put dream them in machines. rehab. But who's going to pay for that? Because some people Not can't moderate their Watercourt. dream time. Tosi niinku Because it can't be nice. healthy. Just look around. I think just They're disconnecting them addicts. from the dream And machine not could just be the dream dangerous. junkies, but And regular I'd probably people. get beaten up for I have trying to friends help. who- I really don't Tulevaisuuden think the niin government kun has any right to interfere. huumeita tietyllä tavalla. One sunny day at a time. Mut siis niinku oikeesti, what the pitäisikö nyt oikeesti... Onks täällä karttaa missään? Perse. Move along. Nothing to see here. Move along! Vähän tällainen Star Wars viba. Mikä tää on? My favourite Avant Cafe and Meta Brewery. It's a chain, yeah, but local to the Prague district and so much better than those Scandinavian omni-chains. Mitä? Miksi sä... Tempting, but I don't have time for a tall glass of iced coca chai right now. Iced coca. Okei, tätä ei pääse niinku yhtään mihinkään. Mitä se dissaa Skandinaaveja? God damn it. Tää pelikerta nyt taisi olla tällä, että me ei oikeesti edetä mihinkään, koska tästä on mennyt puoli tuntia. Okei, siinä on itse asiassa. To remind you not to stare directly at our sun as it contains wellness and tumours. Our apartment, we buy Chinese takeaway market. down in the bricks at least once a week. Great food, and if you're lucky, you can pick up some cool stuff. Rez's office is down by Prista Vista, Yeah. Old River Dock. Mira's shop is located in the bricks, in what used to be Propast Auto Service. The Uminska campaign headquarters are located off the Propast. Our apartment is off Sun and Street. Mä en oikein tiedä mihin mun nyt noista edes niinkun... Kantsis mennä. Mä nyt kyllä suoraan sattu aika kujalla. Access granted. Okei, mihin mä menin? Mä en tiedä mitä tapahtui. Koska mä oon vähän nyt niinkun pihalla suoraan sanottu. Enkä silleen hyvällä tavalla pihalla. Pahalla tavalla. Okei, nyt mentiin vissiin eka kertaa kämpille. No. Not my day to cook. Also, not the time to cook. Also, no groceries to cook with. I'm cook blocked. Cook plugged. Bonkers on täällä vielä. His battery barely holds a charge. I'll leave him in hibernation for now until I can get a new one. Et sä voi ottaa His uutta. battery barely holds a charge. I'll memories. I need those around. Muistot on kyllä ihan niinkun... Muisto ihan hyvä olla. Tää nyt ei täällä vissiin meillä ole ainakaan tässä Mikäs siellä? Nope, still nothing. The cooling's off and it's going to be 1,000 degrees in here tonight. Wow, nyt lähti. Pavel Durov. Euro trash. How come it's always raining when I'm in here, but when I go outside it's not? Mind you, I'm not complaining, it's just odd. Do I have to pee? Nope, I don't have to pee. Se on niinku aika hyvä, kun sun pitää niinku kysyä iteltäs, että pitääköhän mun kustaa vai eikä mun pitää kustaa. Okei, siellä todennäköisesti varmaan jossain vaiheessa ehkä
jotain triggeroituu tai jotain tarvii tehdä, mutta ei ainakaan vielä. To the